Hyvää päivää täältä Kankaanpään veneveistämöltä. Mä oon hetken tässä nyt mielessäni pyöritellyt, että mä alkaisin pitää YouTube-kanavaa aihepiireistä veneiden rakennus ja kaikki, mikä pyörii niiden ympärillä. Siinä samassa käsitellään sitten moottoreiden huoltoa, ynnä muuta kaikkea, mikä nyt ikinäkään liittyy koneisiin. Että tässä on aikojen saatossa tullut kokemusta asiasta, jollain tasolla on tullut harjoitettua koneita, saatua niitä kuntoon ja muutenkin tutustuttua niiden sielun elämään vähän pintaakin syvemmältä. Sitten meillä on tässä työn alla tällainen 555 Fispallin Fis Pro. Se on pelkkänä luurankona mulle tullut, tai oli siellä nyt vähän jotain sisällä, mutta ne on nyt kaikki käytännössä otettu pois. Että tässä on pelkät kuoret nyt jäljellä ja tää lähdetään tästä taikinoimaan valmiiksi ja tällä pitäisi sitten olla kesällä viivalla tulevissa kapinoissa. Ja jos lähdetään kattoon tätä pakettia nyt niin siellä on 200 suitsa, mikä on tullut ajoneuvovahinkokeskukselta mulle. Se on entisen omistajan toimesta pudonnut järveen kiviläjön johdosta. Ja se on nyt siitä taikinoitu nippuun ja käyntikuntoiseksi, että vaatteet enää päälle, niin se on käytännössä vesille valmis. Se on vaan nyt laitettu tuohon perälautaan hissin kanssa sen takia, että saadaan nämä veneen muodot tänne perseeseen muodostettua. Joo, mutta niistä näihin aiheisiin paremmin on tullut kuvattua jo melkoinen määrä videoita. Moottorin entraamisesta, moottorin asentamisesta, kaikkea mitä tarvii ottaa huomioon. Venettä on rakennettu jo jossain määrin, siitä on materiaalia tulossa. Ja tietenkin kun saadaan nämä nyt tästä alta pois, niin tullaan kesään kalastukseen ja kilpakalastukseen. Ja on tarkoitus aika laaja-alaisesti ottaa materiaalia talteen ainakin viehekalastus SM-kilpailusta ja todennäköisesti myös NFG-kilpailusta, niiden treenaamisesta ja mietiskellä sitä maailmaa, että mitä se on ainakin mun näkökannastani. Ota kanava seurantaa ja meikäläinen laittaa materiaalia tuleen aika paljon tässä lähiaikoina. Kiire on taas kova. Asioita pitäisi tehdä nopealla aikataululla ja vesille pitäisi päästä. Ja vehkeet on aivan levällä, niin kuin joka muukin kevät. Pysy kanavalla.